Kourlan kappeli Vihdissä seisoo mäennyppylöillä muutaman 100 metrin päässä Kourlan kartanon päärakennuksesta. Vuonna 1785 rakennetun kappelin kryptaan on haudattu useita aatelisen Tollin perheen jäseniä. Kappelin vainajien identiteeteistä ja heille suoritetuista luun kollageenin, hiilen ja typen stabiilisotooppianalyyseistä kerron aiemmassa videossani. Seuraavaksi vertaan heidän analyysiensä tuloksia 3 muun arkeologisen kohteen vastaaviin. Typen ja hiilen stabiilien isotooppien väliset suhteet ja niistä muodostetut delta-arvot mahdollistavat erityisesti ruokavalion proteiiniosan tarkastelun, ja hitaasti muovautuvan luun kollageenin isotooppisuhteet heijastelevat usean yksilön kuolemaa edeltäneen vuoden keskimääräistä ruokavaliota. Tässäkin videossa kutsun yksinkertaisuuden vuoksi delta N15-arvoa typpiarvoksi ja delta C13-arvoa hiiliarvoksi. Raskaammat typpiatomit kumuloituvat ravintoketjun myötä aiheuttaen arviolta 3,5 promillen nousun typpiarvoissa jokaista ravintoketjun askelmaa kohti. Runsas eläinproteiinien kulutus heijastuu korkeampana typpiarvona ja proteiini korkeammalta ravintoketjun askelmilta nostaa arvoa erityisen paljon. Kasvipohjainen ruokavalio taas johtaa huomattavasti matalampaan typpiarvoon. Troofiseksi rikastumiseksi kutsuttu ilmiö koskee myös hiiliarvoja, mutta vähäisemmässä suhteessa. Pääasiassa hiiliarvoja käytetään selvittämään, oliko ruokavalio peräisin C3 vai C4 yhteyttämistapaa käyttävien kasvien ympäristöistä, tai olivatko käytössä merelliset vai maalliset resurssit. C4-kasvien ja valtamerien ympäristöt kasvattavat raskaampien hiiliatomien osuutta johtaen korkeampiin hiiliarvoihin. Tarkastelualueella kumpikin käyttöaiheesta on jossain määrin ongelmallinen. Harva C4-kasvi kasvaa alueellamme, eikä meillä myöskään ole varsinaista valtameriympäristöä, sillä Itämeri on murtovesiallas. Vertailuun valitut kontrolliaineistot ovat peräisin Rauman Pyhän Kolminaisuuden, Oulun tuomiokirkon ja Helsingin Senaatintorin alla sijainneiden kirkkomaiden kaivauksista. Raumalta tutkitut 13 halvemmille hautapaikoille haudattua vainajaa ajoittuvat 1800-luvun alkuvuosikymmenille ja Oulun 11 sekä Helsingin 6 vainajaa 1600- ja 1700-luvuille. Sekä Helsingin että Oulun vainajat ovat siis hieman kourlalaisia aiemmalta ajanjaksolta, mutta Rauman ja Kourlan yksilöiden täytyy ainakin osittain olla samanaikaisia. Rauman vainajat edustanevat kaupungin vähävaraista väestöä, kun Oulun ja Helsingin vainajat todennäköisesti tarjoavat läpileikkauksen kaupunkien väestöstä köyhimmistä vähintään porvariin, ehkä papistoonkin, ja ainakin Helsingin tapauksessa mahdollisesti jopa aateliin. Sen sijaan maamme pohjoisosista aateliset käytännössä puuttuivat kokonaan. Kaikki vertailuaineistojen yksilöt ovat aikuisia ja koululaisistakin sikiön arvot jätettiin vertailun ulkopuolelle. Vertailuun käytettiin yhdensuuntaista varianssianalyysiä Bonferroni-korjauksella. Testien mukaan oululaisvainajien hiiliarvot olivat tilastollisesti merkittävästi matalammat kuin muiden ryhmien, joiden välillä taas ei havaittu merkittävää eroa. Oulua lukuun ottamatta muut tutkimuksen arkeologiset kohteet sijaitsevatkin maantieteellisesti kohtuullisen lähellä toisiaan. Onkin todennäköistä, että maantieteellinen ero selittää eroa hiiliarvoissa. Näin ainakin, jos oletetaan, että Itämeren ravintoketjut vaikuttivat kaikkien yhteisöjen ruokavalioihin. Oulu sijaitsee Pohjanlahden pohjoisosissa, missä hiiliarvot muistuttavat makean veden hiiliarvoja. Hiiliarvot Raumanmerellä tai Suomenlahdella, joiden ravintoketjut ehkä linkittyvät muiden ryhmien ruokavalioihin, ovat jonkin verran merellisemmät. Kourlan vainajien typpiarvot taas olivat tilastollisesti merkittävästi korkeammat kuin Oulussa ja Raumalla. Ne olivat myös korkeammat kuin Helsingissä, vaikkakaan eivät tilastollisesti merkittävällä tavalla. Helsinginkin vainajien typpiarvot olivat tilastollisesti merkittävästi korkeammat kuin Raumalla, mutta eivät Oulun vainajiin verrattuna. Helsingin ja Kourlan ryhmien samankaltaisuus saattaa johtua yhdestä erityisen korkeasta arvosta helsinkiläisten ja yhdestä erityisen matalasta arvosta kourlalaisten keskuudessa, vaikka Z-testi ei niistä kumpaakaan poikkeavaksi arvoksi tunnistanutkaan. Mikäli molemmat arvot poistetaan, myös Helsingin vainajien typpiarvot ovat kourlalaisten arvoja tilastollisesti merkittävästi matalammat. Toisaalta on todennäköisempää, että yläluokkalaisia henkilöitä, joiden ruokavaliokin ehkä muistutti Kourlassa nautittua, olisi haudattu Helsingin kirkkomaille kuin Rauman Pyhän Kolminaisuuden kirkkomaan halvoille hautapaikoille.
Tämä saattaa liittyä eroihin Helsingin ja Rauman ryhmän välillä, mutta toisaalta myös samankaltaisuuteen Kouvolan ja Helsingin välillä. Tilastollisesti merkittävät erot typpiarvoista siis vihjaavat, että uuden ajan alun ja 1800-luvun Suomen tavallisten ihmisten ja Kouvolan aatelisten edustaman eliitin ruokavaliot ehkä poikkesivat toisistaan. Millaista ravintoa ryhmissä on siis delta-arvojen perusteella voitu nauttia? Ruokavalion arvoja edustavien, taustadatana käytettyjen, Virosta, Ruotsista ja Suomesta peräisin olevien, rautakaudelta modernille ajalle ajoittuvien kasvissyöjien typpiarvojen keskiarvo oli 4,9 promillea. Kun tähän lisätään tyypillinen 3,5 promillin nouse ravintoketjun askelmaa kohti ja verrataan summaa tutkittujen yksilöiden arvoihin, on selvää, että heidän on täytynyt syödä proteiinia myös kasvissyöjä korkeammilta trofiatasoilta. Heidän luidensa kollageenista mitattua typpiarvojen tasoa ei nimittäin olisi mahdollista saavuttaa pelkkiä paikallisia meijerituotteita tai naudan, lampaan ja riistan lihaa syöden. Mitatut typpiarvot sallivat myös kasvisruuan sekä tällaisten alemman trofiatason lajien hyödyntämisen ruokavaliossa, mikäli ajatellaan, että korkealta trofiatasolta peräisin olevan proteiinin osuus oli erityisen suuri. Juuri Kouvolan kappeliin haudattujen ihmisten ruokavalion on täytynyt sisältää merkittävä määrä eläinproteiinia korkealta trofiatasolta, vaikka lajien spesifimpi erottelu on vaikeaa. Taustadatana käytettyjen kaikkiruokaisten ja vesistön lajien typpiarvoissa esiintyi merkittävästi variaatiota. Kalojen ja hylkeiden typpiarvot olivatkin merkittävästi korkeammat kuin kotieläiminä pidettyjen kaikkiruokaisten lajien ja hylkeiden typpiarvot merkittävästi korkeammat kuin vesilintujenkin. Sopivia typpiarvoja kohottavia lajeja voisivat olla vesiympäristöjen petokalat tai vesilinnut, mutta myös kotieläiminä ihmisten tunkiojätteillä ruokittu kaikkiruokainen siipikarja tai siat. Kuten aiemmassa videossa kerroin, Kouvolan kappeliin haudatut yksilöt ovat voineet suosia munia ja kanaa sekä porsasta ja muutenkin kalliimpaa nuorten eläinten lihaa ruokavaliossaan. Nuorten eläinten lihassa typpiarvot ovat yleisesti korkeammalla tasolla, mikäli ne ovat nauttineet emiensä maitoa. Vaikka otoskoot ovat pienet, on mahdollista, että 1700-luvun lopulla ja 1800-luvun alussa eläneiden Tollin suvun jäsenten ruokavaliot olivat erityisesti 1600- ja 1700-luvun oululaisiin ja 1800-luvun taitteen raumalaisiin verrattuna sisältäneet enemmän eläinproteiinia, tai se on voinut olla korkeammalta ravintoketjusta. Useat tutkimukset ovat yhdistäneet ruokavalion ja yhteiskunnallisen aseman toisiinsa ja yleensä niin, että eliitin jäsenet ovat suosineet proteiinirikkaampaa ravintoa tai proteiinia korkeammalta ravintoketjun tasolta. Rautakautisen Euran luistarin vaineille tehdyt stabiilisotooppianalyysit viittaisivat kuitenkin päinvastaiseen, sillä runsaan hauta-annin kanssa haudattujen, oletettavasti eliittiä edustaneiden vainejen typpiarvot olivat vaatimattomiin haudattuja vaineja matalammat. Tutkimus on vielä kesken, mutta on mahdollista, että ilmiö liittyy varhaiseen maanviljelyn voimistumisvaiheeseen viikinki- ja keskiajan taitteessa. Tarkempi tutustuminen erillisten ryhmien konteksteihin auttaa päättelemään, millaisista osasista kunkin ryhmän ruokavaliot ehkä koostuivat. Siankasvatus ei ollut suosiossa 1800-luvun Raumalla, sen sijaan viljelytekniikan kehittymisen myötä viljatuotteet, jotka eivät nosta typpiarvoa, ovat olleet helpommin saatavilla. Ne myös ovat ehkä muodostaneet suuremman osuuden ruokavalioista kuin ainakin pohjoisessa Oulussa, missä viljely tehostui vasta myöhemmin. Oulun vainajat myös edustavat varhaisempaa aikakautta kuin Rauman vainajat. Erityisesti 1600-luvulla matalat keskilämpötilat vaikeuttivat viljelytointa Oulussa. Kadot olivat yleisiä, mutta karjanhoitoon olosuhteet soveltuivat paremmin. Todennäköisesti matalampiin typpiarvoihin johtavalla karjalla ja riistalla onkin merkittävä rooli edelleen erätalouteen luottaneiden oululaisten ravintossa. Myös siat olivat kuitenkin suosittuja kotieläimiä Oulussa. 1700-luvun Helsinkiin saatiin viljaa ympäröivältä maaseudulta, missä myös lehmiä ja sikoja pidettiin yleisesti. Kaupunkialueella viljelemisen ja karjanpidon mahdollisuudet olivat jo rajalliset, vaikka esimerkiksi kanoja olisi ollut kohtuullisen helppoa pitää myös urbaanimmassa olosuhteissa. Voi myös olla huomionarvoista, että sekä 1600-luvun alun nälkävuodet että 1700-luvun alun venäläismiehitys ja isoviha ovat mahdollisesti vaikuttaneet niin Oulun kuin Helsingin asukkaiden ruoan saatavuuteen ja laajemminkin elinolosuhteisiin.
Kyseenalaista on, olisivatko vaikeat olosuhteet voineet vaikuttaa luiden pitkän aikavälin delta-arvoihin, nopeasti kasvavissa inkrementaalisissa kudoksissa, joiden isotoppikoostumus ei muokkaudu muotoutumisensa jälkeen. Nälkiintyminen tai vakavat sairaudet voivat kuitenkin näyttäytyä typpiarvon nousuna, johon joskus yhdistyy hiiliarvon lasku. Kalastus, joka on ollut alueellamme merkittävä elinkeino ikimuistoisista ajoista, on säilyttänyt asemansa vähintään ruokavaliota täydentävänä harrasteena aina nykypäiviin. Historialliseen ja etnografisiin tietoihin nojaten on perusteltua ajatella, että kalaa on syöty säännöllisesti kaikkien tutkittujen ryhmien keskuudessa, joissain enemmän kuin toisissa, mikä on vaikuttanut tutkimuksessa esitettyihin isotoppiarvoihin merkittävällä tavalla. Vesistöjen petojen typpiarvot ovat usein korkeat, mutta lähempänä ravintoketjun tuottajapäätä olevien vesieläinten arvot voivat olla paljonkin matalammat. Kala on merkittävä raaka-aine myös Kouran aiemman emännän talouskirjan ruokaresepteissä, joista kerroin aiemmassa videossani. Oulu on vanha satamakaupunki Pohjanlahden ja edelleen 1700-luvulla Kalaisan Oulujoen rantamilla. Myös Raumalla kalastus säilytti asemansa elinkeinojen joukossa pitkälle nykyaikaan. Itämeren rannalla sijaitsevassa Helsingissäkin meren Annilla oli tärkeä rooli kaupunkilaisten ruokapöydissä, mutta myös saaliitaan kaupunkilaisille myymällä elantonsa hankkineiden rannikon asukkaiden taloudessa. Kuitenkin myös monet muut vesistöjen ravintoketjuihin kytkeytyvät lajit olivat kaikissa kohteissa saatavilla. Linnustaminen ja myös vesilintujen munien kerääminen lienee ollut mahdollista. Molempien typpiarvot ovat yleensä korkeat.